Moi, ja tervetuloa tänne BenTVn studioon Tämä on aina valmiina ja aina olemassa, vaikka me mieluummin tehdään bentv videot tuolla eduskunnassa. Nyt on torstai-iltapäivä ja EUn huipparissa on pystytty sopimaan 50 miljardin euron taloudellista tuesta Ukrainalle. Aivan upeeta. On käsittämätöntä muuten, että Unkari on ollut tähän saakka poikkiteloin, sillä Unkarin kansalla on omakohtaista kokemusta Neuvostoliitosta eli silloisesta Venäjästä, kun Unkari vuonna 1956 pyrki irti kommunismista – ja kommunismin ikeen alta pois niin neuvostoliitto panssareilla kukisti unkarin kansannousun myöhemminkin on nähty että ilman panssareita sosialismi ei pysy pystyssä suomalaiset aktivistit eivät ole huolissaan Ukrainan kansan kärsimyksistä koska heidän kaikki huomionsa on Gaasan tilanteessa ja Israelin vastustamisessa sitä nämä vanhat ja nuoremmat aktivistit vasemmalta laidalta voisivat miettiä itse tykönänsä, miksi he ovat niin innostuneet ja miksi heitä elävöittää niin valtavasti tämä gaasan tilanne. Mutta jo kaksi vuotta jatkunut Ukrainan kansan kärsimykset eivät hetkauta heitä juuri ollenkaan. Tällä hetkellä median mukaan Gaasaan on syntymässä tulitauko, jos Hamas hyväksyy esillä olleen sovintoehdotuksen ja näin on toivottava tapahtuma. Esillä on myös se, että YK on Palestiinan pakolaisjärjestön ö, toimihenkilöitä tai ihmisiä on, mitä ilmeisimmin osallistunut Hamasin Israelissa tekemään kansanmurhaan tai sanotaan joukkomurhaan. Suomessakin on arvosteltu sitä, että Suomi, kuten Saksa ja Ruotsi, ovat keskeyttäneet apunsa tälle järjestölle. On ihan selvää, että humanitaarisen avun Gaasan sivilien hyväksi on päästävä perille, mutta totta kai nyt on erittäin tarkoin selvitettävä, mikä tämän YK Palestiinan pakolaisjärjestön rooli on ollut tässä hyökkäyksessä sen toimihenkilöiden ihmisten rooli tässä hyökkäyksessä. Ja tämä selvitys on tehtävä riippumattomasti ja ripeästi. Sivumennen sanoen, nyt on käynyt ilmi, että tämän järjestön suurimmat tukijat ovat USA, Länsi-Euroopan maat. Missä ovat Palestiinan parhaina, parhaina kavereina esiintyvät Iran, Venäjä? Missä he ovat? Ai niin, ei niitä kiinnosta palestinaisten siviilien kohtalo, ne mieluummin keskittyvät antamaan aseita terroristeille. En ole aivan varma, että ihmiset ymmärtävät, mistä tämänhetkisissä laajoissa poliittisissa lakoissa on kyse. Mediassa haastateltiin pienten lasten vanhempia varhaiskasvattajien lakkoon menemisestä, ja nämä vanhemmat sanoivat arvostavansa valtavasti varhaiskasvattajien työtä ja toivovansa heille parempaa palkkaa. Minä ajattelen aivan samoin. Arvosta valtavasti varhaiskasvattajien työtä ja toivon heille parempaa palkkaa. Mutta näissä poliittisissa lakoissa ei ole kyse siitä. Näissä poliittisissa lakoissa on kyse siitä, että ammattiyhdysliike, kuvannollisesti sanoen, laittaa veitsen valtakunnan kurkulle ja sanoo, että suistamme tämän koko maan vielä taloudellisen katastrofiin, ellette te, hallitus ja eduskunta, toimi kuten me haluamme. Ja kritiikki he vastaavat, että heillä ei ole muuta keinoa estää hallitusta ja eduskuntaa säätämästä lakeja, joista he eivät pidä. Kysymys kuuluu, pitääkö kansan valitseman eduskunnan ulkopuolisilla voimilla olla keinot estää eduskuntaa säätämästä lakeja, joita se pitää tarpeellisina tai jopa välttämättöminä suomalaisen yhteiskunnan kannalta. Mitä esimerkiksi, jos vanhukset uhkaisivat joukko nälkälakolla, elevät vanhusten palvelut parane? Siitä seuraisi valtavia riskejä näille ihmisille, sairaalat täyttyisivät, hyväksyisimmekö me tämän ja he sanoisivat, että heillä ei ole muita keinoja estää, eduskuntaa, jotta eduskunta parantaisi heidän palveluja. Entä jos taksikuskit, jotka ovat hyvän tyytymättömiä olleet taksiuudistukseen, ajaisivat tahallaan kolareita pitkin katuja ja sanoisivat, että kun meillä ei ole muuta keinoa estää. Tai jos ilmastoaktivistit uudelleen ja uudelleen ja uudelleen tulisivat makamaan keskelle Mannerheimin tietä, jotta he panisivat liikenteen sekaisin. Hyväksyisimmekö sen sillä perusteella, että heillä ei ole muuta keinoa estää tai itse asiassa edistää heidän hyväksi katsomia asioita? Hyväksyisimmekö sen, että poliisit tai vangivartijat lopettaisivat rosvojen kiinniottamisen ja säilyttämisen ajakseen omia etujaan? Eikö se ole oikein lähteä siitä, että Suomessa kansanvalitsema eduskunta säätää lait? Ja jokaisella on vaikka mitä keinoja omalla vapaa-ajallaan osallistua politiikkaan, järjestää mielostuksia, kirjoittaa lehtiin, kirjoittaa verkkoon, perustaa verkostoja, perustaa järjestöjä. Kaikin tavoin on oikeus osallistua poliittiseen toimintaan, mutta se, että uhataan suunnilleen kansakuntaa taloudessa katastrofilla, ellei toteuteta AY-pamppujen toiveita, se ei voi olla oikein. Lopuksi presidentin vaaleista. Nyt on kaksi hyvää ehdokasta ja moni on kysynyt, kun heidän ulko- ja turvallisuuspoliittinen linjansa on suunnilleen sama, niin mikä on näiden kahden ehdokkaan, Alexander Stubin ja Pekka Haaviston, arvoero? Mä sanoisin näin, että Alexander Stub edustaa arvomaailmaltaan tällaista porvarillista keskusta oikeistolaista arvomaailmaa, joka näkyy suhtautumisessa yrittäjyyteen, suhtautumisessa työntekoon, suhtautumisessa vastuulliseen valtion ja julkisen talouden hoitoon, suhtautumisessa metsänomistajien oikeuksia ja niin edelleen. Pekka Haavisto taas edustaa tätä toista blokkia, viher, vasemmisto, punavihreätä vasemmistolaista blokkia, ja hänen arvomaailmansa vastaa tätä punavihreää vasemmistolaista arvomaailmaa, joka näkyy vaikkapa suhtautumisessa – julkisen talouden hoitoon. Vihreät, hän oli mukana Sanna-Marinin hallituksessa, näkyy suhtautumisessa luontokysymyksiin versus vaikkapa teollisuuden työpaikat, maanomistajien oikeudet, ja näkyy vaikka suhtautumisessa niin sanottuun ideologiseen työttömyyteen. Sillä vaikka Pekka Haavisto sanoi, että hän ei hyväksy ideologista työttömyyttä, niin hän ei ole missään aikaisemmin irtisanoutunut vihreän puolueen perustulomallista, joka juuri lähtee siitä, että perustulolle ei saa asettaa mitään vastiketta, esimerkiksi sitä, että joutuisi ottamaan tarjotun työn vastaan, jotta saisi tämän perustulon. Eli vihreiden ajama perustulo nimenomaan tarkoittaa ideologisen työttömyyden hyväksymistä. Tällä kertaa ei muuta. Menkää sunnuntaina viikon päästä äänestämään. Moikka!